luovat hetket on varsin harvinaisia, mutta ne on aivan välttämättömiä, jos halutaan tehdä merkittävää edistystä. Miten luovuus ei voisi liittyä siihen, että sä raivaat polun itsellesi uutta vasten kaikkien muiden odotuksia. Miten sä tuut näkyväksi, miten saat sun äänen kuuluvaksi. Epävarmuutta. Yli tavanomaisuuden. Se radikaali tapa olla luova on olla silleen, sä onnistut kerran 100 tai kerran 10. Tai jos et sä epäonnistu, niin sä et olisi yrittänyt.